세우라얏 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 오레띠띠를 마르코세랄레 가이겐나그스테 기우사 기우사 기우기우기우사 요트쿠테이스테 세우라얏 오레띠 부르타눗 에에스틀케예 보스티라디고스타 에에스틀케예 세우라얏 세우라얏 오바흐살라발로쿠바넷 ja juossut pitkin kaupan käytää viiä Marko-seerän perässä. Onne seuraajat vaan ihmeellisiä. Seuraajat ovat myös lähetelleet mystisiä pulloja, mitä ei vaan uskalla juora. Kaikkea vuosien aikaa ovat seuraajat tehneet. Seuraajat myös ovat tulleet siitissä kyselemään asiattomuuksia. Kovalla äänellä, että kaikki varmasti kuulee. Sellaiset ne seuraajat vaan ovat. Jos saisin pyytää, niin ettei tällaisia ainakaan kovin paljon enää tehtäisi. Marko Seetä on välillä nuolostunut, mutta ei sille voi mitään. Kun on tunnettu henkilö, se pitää vaan kestää niin kuin metsämiehet.